kysymässä, että mitä sinä piirrät, mutta siinä se tuli, taisi tullakin ilmi, että sinä piirrät mummoa. Kyllä, mummoa piirrän. Piirrän paljon muutakin, mutta mummo on tämmönen minun päätyö, mitä teen niin viikoittain. Niin se on semmoinen. Joo, mutta kyllä aina silloin tällöin piirtelee jotain muitakin pieniä sarjakuvia. Se onkin hyvä asia, että piirtää. On, se on minunkin mielestä tosi hyvä asia. Ja kannattaa kaikkien vaan ottaa kynä käteen ja piirustella. Se on hyvä harrastus ja minulle myös hyvä työ. Niin, monelle se on myös työ. Kyllä. Piirrät siinä? No, mä piirrän välillä. Välillä. Tykkäät sä tehdä sarjakuvia? Joo. No niin, hyvä. Sitä kannattaakin harjoitella. Siitä voi just saada joskus sitten ammatilliselle. Mutta tämä minun haastattelu taitaa loppua tähän. Kiitos. Kiitos sinulle kauheasti.